ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen? Äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulee padella, ei kiellä vähän aikaa, ei siin oo tännekaan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei varmaan kukaan muu mun ikäinen snaija tappu. Jos joku ottaa tänne kriittisesti, miks ne käyttää tai hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Niit puuttuu 2 miljardia aivosoluu. Miten mutsia faija? Kyl niin toru, mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on paha ja New York on se nappa, siellä ei sanota älä tappa, koska hakkaaminen on thugien elämän tapa.